Morjesta rakkaat YouTube-katsojat, niin tänä päivällä aamulla kävin sit korvaleikkauksessa. Jos viimeisessä leikkausvideossa huomasitte, niin tästä korva rupesi vähän vuotamaan ja mä jotenkin ajattelin, että mä tulen silti kotiin. Et katsotaan, niin kai se sitten niin loppuu. Leikkaus kesti semmoinen 2 tuntia ja tosi monta tikki tänne tuli. Niin se leikattiin periaatteessa sinne reikän sisälle ja sitten, että miten sä saat se kunto niin kuin näin, että se reikä jäisi näkyville, niin leikattiin vähän nahka irti jostain ja vähän venytettiin sitä. Eli aika monta haavaa siinä tuli. Ja ei mitään, tää rupesi sitten vuotamaan. Mä ajattelin, että mä tulen kotiin ja kai se sitten jossain vaiheessa loppui, niin itse asiassa se melkein vuotaisi koko päivä. Ei se niinku... Vuoto ei loppunut. Se välillä loppui, sitten se taas tuli ja tätä tuli näin, että mulla oli tämä puoli parta kaikki aika punainen. Ja kuivattaisin koko ajan, mutta se tuli ja tuli ja tuli. Mä meinasin jo, että mä menen takaisin tyksiin, koska se ei vaan loppunut. Niin sitten meillä on semmoinen tohtori Miksu. Hän otti kaikki ne. Mitä sä tekit sinne? No. Mä otin ne heidän hienot teipit sieltä pois. Mä en ottanut sitä, mikä on tuolla ihan ylhäällä, koska se olisi jotenkin kiinni ja se vuoto tulikin sieltä niinku oikeastaan alempaa. Et se yläosa ei ollut vuotanut kuin ihan vähän. No ne olitkin periaatteessa, teipit olit irti, koska se oli ihan niinku litimärkä siellä. Se oli vain irtonut se teippi siellä. No sit mä putsasin ne ja sitten no, rullasin semmosesta niinkon sideharsosta vai mikä, no semmosesta kuitenkin semmoset tollot ja teippasin sit sinne kiinni, en siis niihin tykkeihin vaan sinne ylös ja alas. Ja sen jälkeen se ei kyllä olekaan vuotanut. Joo, ihan hyvältä tuntui itse asiassa ja sen jälkeen, no se näkee, että se on punaista ja ympärillä, mutta se ei ole tietysti vuotanut sillä, että se olisi tullut sieltä kauheasti niinku läpi tänne asti. Eli mulla oli kaikki paitaakin piti laittaa pesuun, että se oli niinku tästäkin kaikki punainen. Loppujen lopuksi. Vaikka mä pistin tänne kylmää ja kaikkea. Mutta silloin kun mä tulin kotiin, niin mä ajattelin, että täällä kotona odottaa semmonen iloinen nainen, tyttöystävä, mutta ei se ollutkaan ihan näin. Ja siitä sä saat mun mielestä syyttää ihan itseäsi. No kerro nyt. Mä en niinku ajattelut yhtään, mutta kerro. Tää video menee varmaan sinne meidän riitat. Ei sitä varsinaista kauhean riita tullut, mutta mä pistän sen kuitenkin sinne soittolistaan, missä on meidän riitat. Siis mä pahautin mieleni tosi pahasti, koska alun perin olikin näin, että se leikkaus piti olla vaan, että niksnaks tikit päälle ja kiitos hei. Ja mä ajattelin, että se on ihan semmonen maksimissaan tunnin niin kuin kestävä juttu. Ja no, lähetin hänelle sitten viestiä, että onko se ohi jo. Ei kuullut mitään vastausta ja sitten mä katsoin, että koska hän on ollut paikalla, niin oli joskus ennen sitä. Ja sitten mä ajattelin, että mä ootan vielä hetken ja sitten toisen hetken. Ja sitten mä ajattelin, että no mun on pakko soittaa sinne, että onko se niinku käynyt jotain. Hän soitti siis niinku tyksi. Mä olin siinä leikkauspöytällä ja yhtäkkiä kuulin, että puhelin soi ja se hoitaja siellä puhus. Toisen ihmisen kanssa ja ne puhuisit niinku minusta, sen mä huomasin, mutta en mä siitä paljon enempää huomioon kiinnosti pistänyt, mutta sitten sieltä tulikin, että joo, että teidän tyttöystävä soitti ja oli huolissa. Niin, mä sanoin, että niin mä vaan miettisin, että kun sen piti olla semmonen ihan lyhyt toimenpide ja kestää niin kauan, että onko se nyt sit niinku käynyt jotain ja sit ne sanoi, että joo, että siinä oli kestänyt alussa vähän niiden välineiden sun muiden kanssa, että ei ole mitään siis silleen, mä oot selvä. Ja sit se sanoikin se hoitaja mulle, että he sinne vähän muistutteli, että vois vaimolle soittaa. Mut joo, sitten... Sanoisiko vaimolle vai? Sanois. Mä en oo vaimo. Niin sitten meni aikaa. Mä olin sit ihan niinku rauhoittunut, että en mä edes sillä tavalla miettinyt. Mutta sitten sieltä soitti vielä kun hoitaja, että niin, et sä olit kysellyt sun miehen perään, että hän on niinku lähtenyt poiskin. Ja mä oon, okei, selvä, kiitos, hei. Ja no, sit sen hoitajan puhelusta oli mennyt varmaan joku vartti. Mä ihmettelin, kun ei hänestä kuullut mitään. Ensin mä ajattelin, että no, ehkä hän sitten kävelee autoon ja kestää aikaa. Ja se oikeasti kestikin. Se on 7. kerros, sit totottiin hissiin ja
Ja siellä tuli monta ihmistä, ne meni telikerroksissa ja no, siellä kuitenkin sieltä ja sitten parkkihallin pitää kävellä, niin kyllä se jonkun verran kestää. Joo, mutta ei sitten varmaan varttia kestä kuitenkaan. Ja sen yli, no, nyt mä sanon tämän, että tämä nyt keskeytä. Niin sitten mä ajattelin, että mä ootan vielä hetken ja jos se ei kuulu, niin sitten mä soitan hänelle siis. Vaikka mä niinku tiesin, että kaikki on hyvin, mutta mulla niinku se periaate, tiedätkö, että jos hän vielä tiesi siellä leikkaussa olisi, että mä oon niinku huolissa ja miettinyt täällä, niin no anyways. Mä sit soitin, hän vastaa puhelimeen, no, sit mä olin, että niin, että miksi et sä soittanut? No mä teen täällä YouTube-video. Mun meni niin hermo. Siis mä olin, että sun mielestä niin kuin YouTube on tärkeämpi kuin ilmoittaa mulle, että kaikki on nyt niin kuin, tai että se on ohi ja kaikki ok ja muutenkin niin kuin. Tai edessä et ole laittanut viestin, että olen nyt autossa, kaikki ok, that's it, mut ei. Mä olin niin kiukkunen. Ja sitten niin kuin, no, se, ne muut kuulumiset sä olisit voinut niin kuin kotona mulle kertoa. Tiedätkö, mut nekin mä loppupeleissä kuuntelin YouTubesta. YouTubesta? Niin. No niin, käykös kattoo, kun mä oon YouTube. Sieltä saatte kaikki tietää. Mutta mä en tiedä, mä en ajattelut sitä siltä vaan. Mä ajattelin, että mä kävelen autoon. Mä teen äkki se YouTube-video silloin, kun mä olen vielä se parkkihallissa. Sitten mä lähetän hänelle viestiä tai soitan. Niin. Mun mielestä. Niin, mutta no, mitä siellä väliin? Mä teen, pistänkö mä viestiin 5 minuuttia ennen tai myöhemmin? Mun mielestä on niinku. Mä en ajattelut sitä näin ja mä ajattelin, mitä välisin sitten on. Tärkeysjärjestys mun mielestä, kunnioitus toista kohtaa. No. Ja sä vielä tiesit, että mä odotan. No mistä mulla ei tullut semmonen yhtä mielekä tästä. Niin. Ai jos mä soitan sairaalaan ja kysyn. No joo, se oli unohtettu jo. Mulla meni hermo vähän siihen, kun ensiksi mä olin just melkein lopettamassa video. Sitten hän soittaisi, no ja tää video meni pilalle. Niin, että tässäkin huomaa, että video on niinku tärkeämpi kuin no, se. Hei. Voi voi. Niin. Sitten tein uudesta video. Sitten mä en muista, mitä siellä tuli taas jotain hälytti video. Mä sanoin, no okei, mitä. Rupen tekemään videoja melkein lopussa jo. Ja sitten soittaa Erkki. Ei voi olla totta. Sitten mä pistin äänettömäksi puhelimeen. Ja sitten pystyisin tekemään video loppuun asti siellä. Mutta mä en oikeasti, mä en ajatellut mitään. 5 minuuttia ennen tai myöhemmin tai. Jos tiedät, että toinen ihan paniikissa odottanut no, täällä ja soittanut sairaalaan, niin. No kai ne olisi sulle ilmoittanut, jos mulla olisi tapahtunut jotain. Joo, mutta sä olisit voinut itse ilmoittaa mulle. Ihan vaikka se viesti, mikä kirjoittaminen kestää 2 sekuntia, että olen täällä parkkihallissa tulossa kotiin, kaikki hyvin. That's it. No niin. Ei mulla tullut mieleen semmoinen. No, okei. No. Ei tää nyt mitään semmoinen aivoleikkaus. Ei ollutkaan. Mä sanoinkin, että mun mielestä outoa, kun mä luulin, että se on ihan lyhyt leikkaus, että semmonen tyyli maksimissaan 1,5 tuntia. Ja sit mä ajattelin, että no kyllä siinä varmaan ompelemisessa voi kestää jonkun aikaa, mutta kun siinä kestikin vähän sit yli. Joo, se ompeleminen, siinä oikeasti se kesti. Mä ihmettelin, mitä kauan voi kestää niin kuin omelta korvaan, mutta siihen tuli niitä tikkejä ihan niin kuin sikana. Joo, ja ne hoitajat oli ihan kivoja ystävällisiä, että he ymmärtää, että he selvittää asiaa ja kysyy. Ja tälleen näin, ja ymmärsi sen kyllä, että mä oon niinku säikähtänyt tai huolissaan ja niin, että ne olis voinut sanoa sulle ne, että juu, kunnar ei ole enää täällä. No niin, se sanokin. No, mä en niin. Ole lähtenyt jo, mä oon thanks. Niin. Ei oo kunnarista kuulunut. Joo, mä meinasin melkein puhelimen jättää sinne mun mielestä. Mä ajattelin, mitä sitten olisi ollut. Joo, tommonen video. Hän oli siitä huolissaan. Mä en ajattelut yhtä mitään. Ja mä olin huolissaan ja todella loukkaantunut siitä, että. Joo, mä kuulin sen itse asiassa Erkiltäkin silloin, kun mä ajasin kotiin, niin Erkki soitti mulle. Hän kertoi jo etukäteen, että kotona ei ole kaikki ihan hyvin. Eli Erkki tiesi ennen mua. Mitä se vastaa puhelimeen? Niin. Etkä tykkää puhua. No niin, siellä on toiset miehet, kuka puhuu sun kanssa. No näköjään. No joo, ei se mua haittaa, mutta joo. No mutta Erkkikin ymmärsi. Sä sanoi mulle, että jos hän olisi ollut vastaavassa tilanteessa, hänkin olisi ollut todella vihainen. No, Erkkikin sanoi mulle jo, että no, hän ymmärrä sen kunnan, että ei hän paljon koskaan mitä viitti puhua kamera edessä.
Niin. Onko nyt sovittu? Mä olin aikaisemmin jo sovittu. Mä sanoin niin, vaan, että mä sanoin silloinkin, että en mä oon vihainen, mutta mulla on tosi huono mieli. Joo. Tommonen video sitten tänään. Ei mitään. Pistääkö kanava seuranta, jos tykkäsitte videosta. Pistääkö myös Miksu kanava seuranta. Itse asiassa Miksu teki tänään sinne video, mistä hän puhuu sit valittaa taas minusta. Mutta vähän eri tavalla. No eiks ollut? No vähän niin. Mitä alakerrassa kaikki onnistui, mutta yläkerrassa ei onnistu mitään. Joo, no. On siitä vähän ehkä tottakin. Ihan vähän ehkä. Mutta joo. Description osoitteesta löytät linkki Miksu kanava. Me nähdään taas seuraava video parissa. Tchau, moi.